Pirru pitkä kirraa nypyltä nopee, plussaks usko. Ja nyppy odota, vasen nopee. Mitä tapahtuu? Eikö sä lähtenyt? Okei. No, pitääkö tuo vauhdin turvata jatkaa? Älä nyt sano. Jatketaan. Nyt odota vasen nopee. Katot lämpöjä vaan. 7. En tiedä mikä hajosi. Ihan jopa rommi. Mitä se tuu? Se lähti se perään. Kaikki ok. On. Kääntäkää ympäri tää saatana auto. Turn it around! Turn it around! Noniin, hyvä. Pidä silmät kiinni vaan. Kysy onks meillä kaikki renkaat?